Kittilän kulttuuriviikko verkossa vuonna 2020 viikolla 17. Elämän evakko. Taidemaalari ja kirjailija Terttu Junttila, syntynyt vuonna 1937 Kittilässä. Olen tyypillinen lappilainen ihminen ja itse oppinut taidemuseon perustaja ja hoitaja, kuvataiteilija sekä kirjailija. Einari Junttila taidemuseon ja isäni taiteilija Einari Junttilan elämäntyön esille tuominen on ollut minulle pitkäaikainen kutsumus, ja tästä on myös muodostunut elämäntapa ja elämäntyö. Olen kirjoittanut ja julkaissut 2 kirjaa Einari Junttilasta, muistelmia taiteilija isästäni ja muistelmia taiteilija Einari Junttilasta ja hänen perheestään. Parhaillaan kirjoitan 3. kirjaa. Synnyin pitkänä perjantaina kansanparantaja Karjalaistildan saunassa. Niihin aikoihin oli tapahtunut tuhoisa tulipalo, joka oli jo toisen kodin menetys isälleni taidemaalari Einari Junttilalle. Hän oli 4 lapsensa ja raskaana olevan vaimonsa, äiti odotti silloin minua, kanssa saanut turvan vieraan saunasta. Einari maalasi syntymäni muistoksi akvarellin, jonka taakse hän oli kirjoittanut Terttu. Seuraavan kodin tuhosi Lapin sota. Olen lapsuudessani joutunut lähtemään sodan jaloista useamman kerran. Ensin 5-vuotiaana sotalapseksi Ruotsiin ja sitten Lapin sodan alettua evakoksi. Lapsuuden ajasta asti minua on aine ja kaikkialla kiehtonut maalaaminen ja kirjoittaminen. Tuntuu, että lähteminen on kaikesta vaikeudesta huolimatta rikastuttanut mielikuvitustani ja antanut luomisvoimaa omaan taiteelliseen työskentelyyn. Kautta aikojen ihmiset ovat joutuneet lähtemään pois kodeistaan, tahtoen tai tahtomattaan. Se muovaa näkemystä elämästä ja maailmasta. Kuinka me kohtelemme sitä kaikkein pienintä ja vähäpätöisen oloista? Ystävällinen sana, pieni huomionosoitus, kuppi lämmintä kahvia ja auttava käsi hädän hetkellä merkitsee paljon ja kannattelee vuosien päähän. Valoisat muistot pimeyden keskellä antavat toivoa paremmasta ja uskoa elämään. Maalaan mielelläni maisemaan ihmisiä ja kuvaan heidän kohtaloitaan. Teokseni kertovat lähtemisestä, raskaista taakoista, luonnon voimasta ja lempeistä muistoista. Aina lopulta me pääsemme turvaan. Kittilässä 24.9.2019. Terttu Junttila.